yksin työstä. Ja tuolla vajan vieressä näyttäisi olevan tikkaat. Tikkaat! Kuinka kasaria on tulla puusta alas tikkailla? Eikö joo, itse asiassa tikkaat on aika ajaton ratkaisu. Joo, aina tikkaat. Hitto kyynisyyteni on jo lähellä älyllistä velttoutta. Note to self, ryhdistäydy 2-4 vuoden sisällä. Ai älä. Kato vähän mitä fiiliksi. Pitäkääs vauhtia, nuori mies puussa. Televisiosta alkaa kohta Big Brother. Ai sä katsot Big Brotheria. Estottomat nuoret ovat kamalan viihdyttäviä. Ja kummityttö on talossa. Tikkaat, hyvin jännä keksintö, koostuvat vaakasuuntaisista puolista, jotka ovat kiinni yhdessä tai kahdessa pystytuessa. Ihmisen yritys hallita vertikaalia ulottuvuutta. Jännä, nykyaikana kaikki kehittyy. Autot muuttuvat nopeammiksi, tietokoneiden kapasiteetti kasvaa ja lääketiede etenee huimin harppauksen, mutta tikkaat ovat säilyttäneet muotonsa satoja vuosia, ovat sijoituneet täydellisyyteen.